Termosta pulloa ja tervetuloa seuraamaan minun ja Peten eeppistä tuskan matkaa. Hei, mikä on tuo taustamusaa? Miten niin? Ihan hirveä biisi. No, mikä sit olisi mukaan parempi? Entäs tämmönen biisi? Bästa passagerare. Det här är Intercity-tåget till Helsingfors. Trevlig resa. Me saavuttiin just Helsinkiin. Seuraavaksi me lähdetään etsimään meidän hotellia. Me yövyttiin Peten kanssa koko tuskareissu ajan Radisson Blun Seaside hotellissa, joka siis sijaitsee tässä Helsingin Ruoholahdessa, ja tänne kulkee aika hyvin kaikkia kulkuyhteyksiä. Tähän hotelliin oltiin juuri vastikään remontoitu uusia huoneita, joista me päästiin sitten testaamaan tällaista Double King-nimellä kulkevaa huonetta, jossa oli siis aivan järkyttävän kokoiset sängyt, tämmöiset 2-metriset punkat. Täällä on paskahuussi. Ja tällä puolella sitten kylppäri. Niin ei tuu sitten ne paskahussi-hajut tänne. Me on hämmentynyt tästä sänkyjen määrästä. Niinku yksi molemmille. Voinko mennä nukkumaan? Eikö mennäkään tuskaan? Ei. Ruoholahden ranta 8. Tuo ihan ihan pienessä. Oh. Tää on se vegetaria. Joo, mä muistan, että se oli niinku ihan joku 250 metriä tyyliin. Meillä on lähdössä etsimään ruokaa. Meillä on ainakin ihan hirveä nälkä tällä hetkellä. Tässä Seaside-hotellin lähellä oli tällainen Cargo-niminen kasvisravintola. Me tultiin testaamaan tällaista ja ensimmäinen sinne valkoviiniä. Mie tilasin tämmösen risoton ja Pete tilasi vege-burgerin. Nyt on syöty ja sitten kohta tuskaa. Mitä oot mieltä tuosta burgerista arvosanalla 1-5? Kotona saa niin hyvää kasvisruokaa, että vaikea arvioida. Ehkä me otetaan itse parempia, mutta kyllä se ihan joku 3,5-4. Mieltä ehkä tosta minun risotosta 2/5. Oli vähän semmoista aika mautonta. Minä ajattelin, että minä tänään paleille, niin minä sen takia laitoin semmoset vaatteet, että minä pysyn lämpimänä. Pakko esitellä teille vielä ihan erikseen tää huppu, koska tässä hupparissa on ehkä maailman hienoin huppu. Eikö se ole siisti? Landrijutit rullaportaissa. Törmättiin sitten tällaiseen mielenosoitukseen. Täällä ollaan. Kohta Sapatoni aloittaa soittaa, tuolla toisella soittaa Mayhem. Tänään ei ole hirveästi kerännyt vielä näkemään keikkoja, mutta me uskoisin, että se asia korjaantuu huomenna enemmän kuin hyvin. Oli teille loistoesimerkki siitä, kun soitetaan liian aikaisin, liian selvinpäin. Kaikki menee päin helvettiin. Ensimmäinen kysymys. Absintti vai jaloviina? Absintti ehdottomasti. Jallu. Absintti vai jalovina? Absintti, koska sitten menee enemmän pääsekässä. Minkä sellaista viinaa se absintti nyt olikaan? Mä oon juonut absinttia vaan hyvin niinku pieninä määrinä. Ja me luulen, että ilta on pidempi, jos pysytään jaloviinassa. Mä sanon jaloviina. Joo, kerran kokeilin absinttia ja ei sit tullut mitään. Otetaan jaloviina. Jallu raakana, ilman blandiksia. Absinthe, definitely. Yellow bean, I don't even know it. I'm not from Finland, so I'm from Germany, so I don't prefer the drink. No, not yet. I don't know You it. should. Okay, Definitely. cool. That's the next thing I will do. Ei kumpikaan absolutisteja ollaan. No absintti tietenkin, että jossain vaiheessa tuli tää juttu, että niin kun jaloviina on joku
metallijuoma ja rockijuoma Suomessa, mutta se ei koskaan uponnut muuhun, että absintti on ollut aina se, mistä mä oon diggaillut ja ehkä se jopa välittyy meidän muusasta toivottavasti. Apua. Jalomies tulee pahaa oloa. Absintti. Oi saatan, nyt on väkevää. Jaloviina, todellakin jaloviina. Absintissa ei ole mitään vikaa paitsi, että helvetti pääsee irti sen jälkeen, eli jaloviina tällä kertaa. Hyi helvetti. Absintti. Minkälainen oli sulla tuska ensimmäinen päivä? Hyvä päivä. Jollakin oli kippaa. Kunto loppuu, kun äsken oli tossa rappuset. Mutta sitä se läski elämä. Yleensä aina. Joko saa loppua. Jos halus tuplaa laskella, mutta käydä ekaa mäkkärissä ja sit vois mennä taksilla 400 metriä. Katsokaa, minulla oli teräväkärkiset kengät jalassa ja minun jaloista on tullut tämmöiset terävät. Minä olen odottanut koko päivän sitä, että pääsin näihin lakanoihin. Niin. Pitäisikö sun näillä pärjätä? Ehkä nippanappa. Tää tuska asuu EMP-valikoimista kasaan koottu ja kaikkiin näihin vaatteisiin löytyy linkit tuolta alaboksin puolelta. EMP haluaa myös tarjota kaikille teille seuraajille 11% alennusta koko valikoimasta. Eli koodilla tuska paha lapsi saatte 11% alennusta, kun tilaatte 10 päivän sisällä tämän videon julkaisusta. Esitä ilmeellä emojia kautta hymiötä, joka kuvastaa sinua parhaiten. Joo, mikähän mua kuvastaisi persoona? Varmaan semmonen silmänvinkkaus ja kieli ulos. Joo, siis voin esittää sen. Joo. Voin esittää. Joo. Se on varmaan vittu ihan melkein. Se on hymy, leveä hymy. That was the running part. Yeah. Siis mulle tulee mieleen vaan se, jolla viiva suu semmonen. Se tosi vakava. Tää ei ole kyllä yhtään vakava, mutta siis se... Just tuo mummo naama! Miten se voi esittää? Mulla pitäisi saada punaiset posket ja sitten jotenkin... EMP in the house! Päivä numero 2 ja vitsi oikeesti tuo Fear of Dominationin muija laulaja. Ai herra jumala mikä nainen. Ihan mieletön ääni. Näin niin kuin lauantai kunniaksi täällä alkoi tämmönen mukava vesisade täällä ulkona, mutta onneksi mulla on laukussa musta jorma. Voitteko kuvitella? Sieltähän saapuu metsien mies. Miten siistiä, kun muistaa, että minä olen ollut näissä tuskafestareissa. Minä olen nähnyt tämän.
ennen keikkaa, koska sateen suoja. Totta muuten. Viisaasti ajateltu, koska tällaisessa tosissa tälläkin hetkellä ripeksii vettä. Niin Todellakin ripeksii. Mennään sinne invarampia kohti, käy meille. Siellä ne heiluu. Kuvaat tuskaa yhdellä adjektiivilla. Väkevä. Se on väkevä. En keksi mitään parempaa adjektiivia. Rauhallinen. One word. Carnival. Aivan mahtava. Musta. Ihana. Paras. Loputon. Full of love. Voi miten siistiä. Kohta aloittaa soittaa sellainen bändi, joka oli minulle nuorena tosi iso juttu. Mä tein siitä mun ensimmäisen musiikkiesitelmän. Voitteko kuvitella tärisevin käsin kerroin siitä Funeral of Heartsista, miten se oli koskettanut minua. Oli kyllä olla niin ihana, että me meni aivan emotionaaliseksi. Tuli niin paljon nuoruus- ja lapsuusmuistoja tosta keikasta ja niistä biiseistä, että ei mitään järkeä. Me oli kyllä ihan sikakivaa tänään festareilla. Se jotenkin tuntuu, että tuo tuska on niinku muutakin kuin vaan sitä, että katsotaan keikkoja, kun ainakin itse tässä on ollut sitä semmoista ihmisiin tutustumista ja sitä semmoista tietynlaista verkostoitumista tavallaan. Kyllä sitä kuitenkin haluaa kuulua johonkin porukkaan, vaikka se nyt ei sitten ehkä mikään tietty lohko olekaan, mutta kuitenkin minusta on mukava tavata samanhenkisiä ihmisiä, jotenkin löytää sellaisia aiheita, mitkä on sekä itselle että sille juttelukumppanille molemmille niin yhtä tärkeitä. Jostakas aivan ihanaa, kun on päässyt tutustumaan tässä tuska-aikana EMPn tyyppeihin, eli niihin tyyppeihin, jotka pitää tätä EMPn Suomen nettikauppaa. Vaikka sitä ehkä silleen tuo ajatelleeksikaan, että nettikaupallakin on kasvot takana, niin kyllä nämä tyypit, jotka pitää sitä kauppaa, niin ne on kyllä tosi huippuja tyyppejä. Kyllä lähti jo sarvet pois päästä ja sitten lähtee kaikki muutkin ärpäkkeet. Pakko sanoa, että minun väsyttää ihan sikana. Kauniita unia. Huomenta. Tänne hotelliin tuli joku hälytys ja me ollaan täällä ulkopuolella. Niin. Jolla jäi ruoka kesken ja nälkä. No, mutta onneksi ei jäänyt kylpyhetki kesken niin kuin toisille. Niin sanotaan muuta. Vitsi, että on ihana keli täällä ulkona. Kerrankin on semmonen niinku ei sateinen ja ei kylmä. Täällä on oikeesti jopa aika lämmin. Minulla on hiki. Ylläri. Me varasin vielä varmoja varalta sille, että meillä on sekä takki että huppari, mutta minusta tuntuu, että tää olisi kyllä pelkkä tää takki. Ehkä riittänyt. Me ajattelin, että täällä on oikeesti samanlainen ilma kuin eilen. Täällä on porukka hiahtamissa paikassa. No näköjään, mutta me on varustautunut. Suomi saatanalle. Asia meininki. Kumma valitsi? Kyllä, ystävä. Mä otan kehottaa sua ja Jumalakin kehottaa meidän kanssamme. Saatana valvoa. Alkaa sovittaa itsenne. Elämä Jumalan kanssa.
probably getting stuck somewhere in Russia and not getting out of the club, so that was something special, let's say this way. Niitä on aika paljon. Tietysti nyt oli ihan tälle viikonlopulle torstaina, niin lennettiin Berliiniin festareille, niin kone ei pystynyt laskeutumaan maahan, koska sattui rävähtämään ukkosmyrsky Saksassa ja lentokenttä suljettiin ja meidät ohjattiin toiselle lentokentälle ja sitten me istuttiin siellä 4 tuntia lentokoneessa tekemättä yhtään mitään. Ja se oli silleen niinku erikoinen tilanne, että me ei tiedetty, että päästäänkö me tekemään illan keikkaa vai ei. Onneksi päästiin, mutta erikoisin kokemus, mitä olen ikinä nähnyt, niin soitettiin Osakassa 99 ja siellä oli yleisö ei ollut semmoista, mihin multa on totuttu, vaan siellä on 70% oli kukkamekkotyttöjä ja 30% oli äijä salkut ilmassa sillä, että jee! Elikkä se oli tuli suoraan töistä sillä, että ne ei ollut ehtinyt vaihtaa kuteita ja ne oli vaan sillä, että vittu tää on parasta ikinä. Sitten me katsottiin sitä yleisöä että saatana, että mille vitulle me soitetaan. Tää on todellista. Hyvin meni läpi. Soittaa bändissä, niin ei oo ikinä himassa. Ja nyt tänä viikonloppuna 69 ei ollut mitään. Eli mä olin perjantaina täällä Tuskas katsomassa Suicidal Tendenciesin. Eilen mä olin katsomassa Hämeenlinnassa Guns N' Rosesin ja nyt mä oon sunnuntaina täällä katsomassa Mastodonia. Eli mun mielestä tää on ultimaattisin rock'n'roll ja metalliviikonloppu, mitä mulla on hetken ollut. Erikoisen keikkamuisto. Siis just eilen puhuttiin jätkien kanssa tässä. Me oltiin puoli vuotta oltu kasasta tällä line-upilla. Me vedettiin siis Jyväskylän Lyseon ruokalaskeikka, koska silloin niin kuin aina on se asenne, että mistään keikasta ei kielletä. Tai silleen, että jos meille tarjotaan jotain, me otetaan vastaan. Niin Jyväskylän Lyseon ruokalas soitettiin ranskalaisille vieraille, koulun vieraille. Se oli aika jännittävä kokemus. Ja sitten jos myöhemmin kelataan, niin sanoisin, että erikoinen hyvällä tapaa, niin vaikka ensimmäinen Japanin keikka, sillä tapaa erikoinen, että soittiin 10:30 aamulla siellä ja siellä on joku 4000 ihmistä mun eessä, että se oli aika sairasta. Mitä tapasin Hyrse Antti Hyrden Stamina -yhtyeestä? Olin lyhyesti. Olin Kuustukissa töissä vuonna 2004-2005, koska Riitten Rajalevy oli tullut pihalle. Mutteri siinä rakennuksessa ja siellä on paskoja bändejä vaan. Että ei kukaan mennyt katsomaan. Niin tulee katto alas ennen kuin se bändi on aloittanut. Mikä toi on? Se on se Stamina. Se menee kiipeen ylös ja ollaan saatana kuuma. No, se karutkin pystyy, mekin perotetaan. Sitten niin mä sanoin, että hei, mä oon alhaalta ja näin. No, sitten Antti tulee, moi, onko se tuulettimia? Mulla on yksi. Saisiko sen lainaa? Mutta totta kai me aloittiin ja me ryömin siellä ja se soitti, vaikka aika kovaa metallimusiikkia, ja hymyili aina. Sitten mun vaikutuksia, mä rupesin tykkää metallimusiikista. Kela. Ja sitten meistä tuli ylimmät ystävät. Way back to the 90s, when there was still this legendary festival in Netherlands called Dynamo Festival. And I was there with a band, German thrash metal band called Sodom, and we were in the bus parking at the same area, or right next to the bus of Dimmu Borgir. Dimmu Borgir was a pretty new band then, and pretty young, and they did blood rituals still then. So my old thrash metal guys from Sodom got so scared in the night that they really were locked themselves into the bus and said oh my god, Silke, these Norwegians are doing blood rituals. Best thing ever. On 97 tai 98 Ilosaaressa teltassa Cradle of Fieldin keikka. Ja sitten olin nuoruuden voimissani ja kiipesin sitten sellaiseen tollastiin putkiin, mitkä pitelee sitä telttaa pystyssä ja kiipesin sitten sinne kannustavaa bändiä ja sitten totesin, että jaahas, lompakko roikkuu siitä lompakkoketjusta tossa noin itsestäni noin 1,5 metriä alapuolella ja joku tyyppi ottaa sieltä kaikki mun rahat
kun me katsoin sieltä vaan, että jaahas, tällaista tapahtuu. Sitten keräilemään sitä sieltä ylös ja näin. Ja sinne meni muistaakseni 200 markkaa ja sitten paluu junaliput. Silloin harmitti. No hyvä. Mutta pääsin sinne kukkoilemaan sinne lavarakenteisiin. Ensimmäinen kerta, kun oltiin meidän bändin kanssa Tuskassa soittamassa, niin me tultiin seuraavana päivänä, me oltiin jotenkin aikaisin varmasti lauantai, ja meidän koppi oli ollut edellisenä iltana Taipoon Negativen käytössä. Ja sit meille vaan sanottiin, että sori, te ette vielä saa sitä, kun se on niin siivottomassa kunnossa. Ja sit jälkeenpäin kuultiin, että se oli verta, viiniä, spermaa ja hampurilaiskastiketta niin kuin joka paikassa, niin ei pystytty vaan niin kuin, että se menee sinne viereen. Me jouduttiin odottaa ulkona niin kuin ennen kuin saatiin meidän niin kuin väkkärikoppi, mikä oli ihan karseita. Ja sitten me vielä kuultiin, että Peter Steele oli lyönyt sen lavan niin kuin sen reijän bassolla siihen keskelle lavaa. Niin me ei voitu mennä sinne lavalle tekemään mitään niin kuin soundcheckia tai virittelemään mitään kamoja, koska se oli vaan paskana. Se oli aika siisti. Silleen, muutenhan se ei ollut niinku... En mä tiedä, onko se niinku, käyks kaikille noin niinku joka päivä, mutta itse otin vaan silleen muistiinpanoja, että ok, tämmösiä asioita pitää jatkossa sit niinku tehdä. Että tää on varmaan niinku jotenkin tosi olennaista ja tärkeää tässä niinku, kun tullaan niinku rockifestareille ja näin. Moi moi! Mä oon Heidi, Kultaseppä. Tehnyt tän Tuska 20-vuotis juhlakorusarjan. Neitä saa ostaa mun nettisivujen kautta www.heidivonna.com tai täältä Tuskasta. Terve. Täältä tulee tämmönen Gates of Sumilaaki. Eli Mintun lehti ja semmonen pikku reipas nivaska. Ruokamusikaalinen karpaloita ja puolikas ruokamusikaalinen sokeria. 1,5 senttiä sitruunamehua. Pieni tommonen uijalla kömpötys saadaan maltiinpinosta, mitä me justiin äsken tuupattiin. Me laittaa 2 senttiä tätä Lingonbergin Laplandia vodkaa suoraan pohjoisesta tuli. Ja 2 senttiä Lemon Shot vodkaa. Noin. Sen jälkeen stoppataan vissyvedellä. Ujo. Jäämuskais ideaali. Meillä on tämmöstä hötöjäätä. Kelpaa. Kiva sekoitus. Maistaminen. Mutta tuli hyvä. Sitten olisi viimeinen 5 kohta. Vapaa sana. Mitä haluaisit kertoa tai lähettää terveisiä niille ihmisille, jotka katsoo tätä videoa? Itse asiassa voisin lainata vähän, oli toi Suicidal Tendencies suikkarit tuossa toissapäivänä. Niin usko vaan ittees. Kaikki mitä teet, niin älä kuuntele muita. Teet mitä teet. Ja vaikka se on outoa muiden mielestä joku se on tähän outo. Mä oon aina ollut sellainen. Niin aina sä tuut tekee mitä sä, niin sit sulla on kumminkin loppujen lopuksi hyvä olla. Päätä itse omasta elämästäsi. Kukaan muu ei voi antaa sun elämän ohjeet. En varmaan yhtään mitään. Anteeksi, että oot joutunut veistaamaan elämästäsi jonkun 5 sekuntia tämän paskan takia. Hei kaikki, jotka seuraa tätä, moro! Kiitti, että katsotte videoita, kattokaa jatkos myös. Ja jos saan suositella, niin tulkaa Tuskaa ensi vuonna, jos ette ollut täällä tänä vuonna. Koska tää on maailman paras festari, täällä on niin hyvä meininki, kaikki toimii ja mä oon täällä. Niin, mulla on yhtäkkiä tässä juhannuksena tullut ensimmäinen soololevy ulos nimeltään Helsinki Vampire. Ja se on kutakuinkin tän näköinen levy, käykää tsekkaamassa. Siinä on pari videoa jo netissä ulkona. Eli Jyrki 69 Helsinki Vampire. Jos tätä nyt joku kattelee, niin pyydän etukäteen anteeksi. Ei mitään, ihan mahtavaa. Sitä tubetusmaailma itselle ihan uusi, mutta ihan loistavaa. Kiva, että seuraatte ja ehdottomasti kannattaa tulla paikan päälle Tuskaa, kokea tää fiilis ja hyvä meininki. Watch the video on YouTube. It's a great festival over here. Check it out. And yeah, it's cool that you see the YouTube channel. I think it was actually magical for the 20th anniversary of Tuska that finally him got to play there, because he was like the band of my heart. Been working
working with them from the beginning years, and I love them to pieces. Now they have their farewell tour. Couldn't be a matching date for that ride, and I really, really, really appreciated that whole evening last night with the fireworks in the end and all the enchilada. We never had a Tuska, so thank you Tuska. No, me sanon tässä lähimmät tunteet ja ajatukset, niin kävin katsoa tuossa äsken Devin Townsendin keikkaa ja se teki kyllä minusta onnellisen ihmisen. Rockmusiikki on tehnyt minusta onnellisen ihmisen. Ruvetkaa harrastamaan rockmusiikkia, hyvät ihmiset. Olette onnellisiksi. Päästä syöttämään Tuskaa. Mie lupaan. Oliko tuo lupa? Oli. Kiitos. Tuohon käteen. Nyt me lähdetään etsimään yhtä mahtavaa ihmistä, koska me on viettänyt hirveästi aikaa kaikkialla muualla. Sieltähän saapuu. Jälle hattu. Tää on tärkeä hetki. Joo, joo. Me etsitään täällä Tuskan jatkopaikkaa. Niin. Todennäköisesti, oliko se Pase ja sitten Riffi olisi toinen vaihtoehto, mutta... Meitä yritettiin ylipuhua Majavaan, mutta ilmeisesti tää Pase on nyt niinku parempi. Ilmeisesti se on parempi paikka. Minä en ole koskaan käynyt siellä, niin toisaalta ihan kiva olisi nähdäkin vähän erilaisia mestoja täältä Helsingistä. Minä en ole käynyt juuri missään. Me tilasin Jaloviina long drinkin ja ilmeisesti me ollaan menossa Jaloviina kellariin. Hyvä sattuma. Me maistellaan Marjoakaan nyt tätä Jaloviina long drinkia. Minä en ole siis koskaan ikinä juonut tätä ensimmäistä kertaa. Katsotaan, onko hyvä. Niin, tavallaan. Ei pitäisi olla. Erikoista. Musta toi maistuu ihan hyvältä. Toi on vähän saman tyylistä kuin oot se maistellut sitä brändipohjasta tommoista samanlaista, mitä saa Alkossa. On aika hyvää. Tässä on tää Jaloviina hyvyys, mutta ei sitä semmoista iskevää pohjaa. Joo, sitä semmoista. Tänään tuli kyllä itkettyä ja naurettua Marion kanssa, mutta se on kyllä aivan ihana ihminen. Suosittelen ehdottomasti, että käytte kattoo myös Marion YouTube-kanavan, jos tykkäätte tämmöisestä vähän erilaisesta maiden ja koottityyppisestä sisällöstä. Mulla on täällä möttösiemiä, mä odottaa, että mä pääsin syömään, koska mä oon syönyt viimeksi 10 aikaa aamulla.